otetaan lähteä kolmella. Takaisin tuo E7 tuo kvaliteetti. Musta pitäisi suojata daamilla. Ja tuolta tai tuolta toi tuli pelissä. Tuli lyönti tai vaihto siellä ja sitten tori palaa tänne. Ja koska siinä nyt noin D5 edelleen shakit, niin tilanne on jo selvä ja paitsi nythän valkealla on jo taas yhtäkkiä taas enemmän. Peli päättyi daami F6, daami D4. Jos musta nyt vaihtaisi daamit, niin valkea voittaisi vielä toisenkin sotilaan tästä. F4 ei voi suojella, koska jos näin, niin sitten näin ja näin ja näin. Voi tosin olla jotain tehokkaampiakin voittotapoja. Niin tästä syystä daami D4 jälkeen musta vielä, tai päätti niin kun luovuttaa suosiolla pelasi daami F8 ja luovutti lähetti D5 jälkeen. Koska seuraisi kuningas H8, torni F7, G7 pitää pysyä suojaamassa, daami tonne, torni C7 paljastaa uhkauksen taas daamiin. Ja sitten kun se daami tulee takaisin tänne, niin valkea lyö daamilla G7. Ja sitten kun daami lyö takaisin, niin lyödään täältä ja mustan on pakko antaa taas daamisia. Näin. Kiitoksia. Oli upea esitys. Meillähän on sitten sunnuntaina sakin päivä. Ja siinä on teemana tällä hetkellä on Unkarin sakki. Koska siellä on merkkipäiviä sattuu aika paljon suurille mestareille. Ja mä toivon, että jaksatte tulla seuraamaan iltapäiväksi. 2 aletaan. Ja meillä on siellä esiintymässä Joose ja sitten on Panulainen ja Aulikki lähinnä, jotka esittelee näitä eri pelejä ihan sen ohjelman mukaan, mitä siellä on. Ja ensi viikon tiistaina Aulikki on luvannut jatkaa sitten naisten huippusakin esittelyllä, eli hän pääsi Judith Polkarista eroon sitten tässä Unkari-teemassa ja jatkaa sitten muilla Pia Kauningilla ja mitä siellä on. Siis suuri suomalainen suuruus 1903 Turussa, Olga von Essen, aivan huikea pelaaja. Katso vaan, no niin. Joo, ihan. Huima Falkbergin kambitti, mitään muita pelejä häneltä ei löydy, eikä hänestä tiedetä mitään, mutta siis niin paitsi, että jos nyt sitten ei puhuta siitä sen enempää. Okei, mutta siis tietysti Veera klubin pelaajia. oli joo, kyllä, ja oli aktiivisella kerholla. Mitä? Von Essenistä vai? Olga von Essen. Olga von Essenistä koska mun naista Sukua toisilleen tai läheisiä. joo, siis Veera Menschik hän on tietenkin se niin kuin, iso suuruus. Ensiksi. Näissä merkissä jatketaan.